Vain yksinäinen Steve kaikkien pro-playereiden keskellä. Tervetuloa The Wallsin pariin, meikäläinen Oets, ja oikein paljon tervetuloa pitkästä aikaa. Me lähdetään nyt luolailemaan tänne näköjään, ja toivotan, että saadaan jotain hyvää tässä. Elikkä The Walls, kuinka moni tietää? No, varmaan aika moni tämä on meinaan noin 10 vuotta vanha pelimuoto, mutta tosiaan idea on hyvin pitkälti se, että ensin vähän hakataan materiaalia, sitten vähän hakataan toisiamme ja sitten katsotaan, että kuka on paras hakkaamaan, niin jää sitten viimeisenä elo. Eli käytännössä The Bridges, mutta niin kuin seinillä. Hyvin simppeli. Eli tervetuloa pitkästä aikaa. Siitä on tosiaan jo kulunut ihan pienoinen sievonen hetki, kun viimeksi ollaan videota kuvailtu, mutta eiköhän anneta se mulle anteeksi, koska no, annetaan vaan. Eli nyt pois. Mene pois. Hyvä. Haha. Mä vien sun kaikki tavarat. Moi. Ja sitten niin, hakataan tosiaan vähän materiaalia ja katsotaan, kun ei saada hakattua sitä materiaalia, koska se on liian lähellä tuota seinää, mistä me käytettiin turhaa aikaa tuohon. Joo, katsotaan miten tää meikäläisen ensimmäinen peli pitkään aikaan tosiaan menee. En oo siis koko päivä yrittänyt tässä kuvata, kun tää on niin pirukseen vaikea pelimuode. Siis se on niinku vaikeeta, kun ensin niinku alkaa peli silleen tosi hyvin, että juot ei mitään, hirveetä mähinää ja näin, ja sitten todetaankin, että aijaa, no se peli olikin siinä. Tosiaan se loppuu aika nopeasti siinä vaiheessa, kun sä kuolet. Sä meinaan, sit vaan kuolet. Hypixelin tunnettu siitä, että täällä on tosi outoja nämä kitit. Ja välillä tulee yhtäkkiä jostain vaan joku Iron Golem ja se pieksee sit ihan palasiksi, niin se on ihan normaali. Eli jos semmonen tässä pelissä tulee, niin mä en edes jaksa esittää yllättynyttä. Meinaan näinkin varmasti tulee vielä käymään. Se ei niinku enää yllätä ketään tässä vaiheessa. Mut joo, no ottakaa viimeinen light source pois täältä, mitä mä sillä et muutenkaan tästä tehty. Me pitää mennä tonne ylös seuraavaksi vähän hakkaamaan puuta, koska meillä ei tosiaan crafting tableinkään ole aineksia, mutta se ei näköjään haittaa meitä. Hyödynnetään toi tosta ja otetaan vähän koalia tästä nyt vielä tuliaiseksi tonne yläkertaan, koska saadaan sille enchantattua meidän armoreita sitten. Nyt meillä on enchanttausvermeet tohon meidän miekkaan, se riittää hetkeksi, mutta otetaan nyt varmuuden vuoksi tähän armoreen kanssa. Sitten me saadaan miekkaan smite ja meillä loppuu ironi kesken, niin mä oon hyvin tyytyväinen, koska näinkin on siis muutaman kerran käynyt. Pahin on toi Bane, kun se tulee, sit niinku ärsyttää tosi paljon. Okei, tossa on taas toi sama glitchi. Ärsyttää, kun nuo oret spawnaa niin lähellä tuota seinää, että niitä ei pysty hakkaamaan. Se on lievästi järjestää. Mutta ei mitään, mennään pois. Otetaan tästä vielä yksi. No, saatiin kakkoslevy. Tuolla on hyvä tietää, että täällä on tosi paljon koalia, koska nyt meillä ei ole sitten hirveätä pelkoa siitä, että kun me mennään alas, niin sitä ei enää ole. Jos me sitä vaikka tarvittaisikin, eli lyödän toi tuohon. Käydään hakkaa puuta. Kyllä muuten katsoa eka, että onko täällä täällä mitään. Täällä ei ole chestiä näkyvissä. Täällä on joku chest, mutta mä vähän luulen, että on otettu. Ei ole se. Sitten yksi asia, mitä mä hyvin pitkälti mietin aina, kun mä tätä peliä pelaan, on se, että heti kun nämä seinät laskee, niin sä et enää tiedä, mikä on sun oma saari. Meillä on tässäkin, niin me ollaan sinisten saarella ja mä oon keltaisessa tiimissä. Millä logiikalla tää toimii? Eipä millä. Eipä se mitään. Meinasin pukata alas siinä, se on ihan ok. Käytetään tohon tuo ja ruvetaan väsäilemään vähän tavaraa meille. Noin. Ja sit noin. Vaikka noin. Sharpness. Se oli vähän riskiveto tuo. Siinä meni kyllä kaikki leput, mutta se oli kyllä ihan tosi turhaa. Tulipahan varmasti sharpissa.
Unbreaking. Ihan tosi. No ehkä mä... Niin, en mä tiedä. Pitäisikö meidän tehdä tuota toista hosta? Pitäis. Lyön toista hosta. Sitten sieltä tulee toinen unbreaking. Ei, tuli prottu tällä kertaa. Mitähän voitais tarvita? Voitais tarvita pikaksi. Tosta noin. Toi tulee tohon kasislu. Tulee kakkosen noin. Tuossa on yleensä Boville paikka, mutta meillä ei ole sitäkään. 4 minuuttia, kunnes noi... Mitkä noi? Seinät tulee alas. Joten meillä on siihen asti aikaa niin käytännössä olla kuolematta. Ja sen jälkeen niin se on ihan lost cause. Ollaan kuoltu käytännössä. Katsotaan miten tää peli menee. Toivottavasti vähän paremmin kuin aikaisemmat. Mulla on meinaa ollut yksi peli semmonen, että mä voitin ja ei mitään. Tajua, että mulla on OBS-asetukset niin huonosti, että mä en kehtäisi semmoista uploadaa. Eli voi olla havaittavissa semmoista pientä lagia tai semmoista niinku... No, semmoista. Pientä. Semmoista. Ja mä en oikeastaan tiedä, että mistä se johtuu. Meinaa mulla on FPS aika hyvin. Ja mä kuvaan, paljonhan mä kuvaan. Mulla taitaa olla 120 fps kuvaus nyt. Mä en tiedä miksi ihmeessä, mutta tää välillä on semmoista niinku semmoista särö kuvaa, mutta mä toivon, että se on korjautunut nyt siihen mennessä, kun tätä kuvataan. Jos joku tietää, niin saa kyllä kertoa mulle, mä en siitä pahastu. Jos joku osaa meikäläistä paremmin nämä kuvaushommat, koska se on hyvin paljon mahdollista. Käydään muuten nyt kurkkaamassa, että josko täältä saisi vielä tuota koalia, niin saatais vähän leveleitä vielä. Täällä on meinaa sama idea tässä. Sitten siellä yksi leveli, kun saatais tämän jälkeen, niin mä oon hyvin tyytyväinen. Pari minuuttia meillä on tässä aikaa. Sitten tuli yksi leveli täyteen. Sitten täällä piti olla jossain vielä koali. Mä en muista nähneeni niin jossain muullakin. Annetaan tuon ottaa toi. Ollaan niin reiluja. Mä saadaan täältä tää sitten. Tää vain. Veini. Ketä? Suoni. Suoni. Suoli. Mä oikein tiiin. Kai täällä olisi pitänyt olla vielä jossain jotain, mutta en tiedä kyllä onko. Vähän heikolta näyttää siltä osin. No täällä on jotain. Sitten tää on joku yksittäinen. Eikö tässä oli enemmän kuin yksi? Niin joo, noin torchithan voisi olla ihan hyvä idea. No, annetaan nyt olla, ei häiritä niitä. Häiritä, kosketa niihin, niin me ei häirinnytä niistä. Ai niin, me saatiin sen yksi levelle kumminkin. Otetaan se tuohon kypärään, niin sitten se näyttää uhkaavammalta, kun ei kukaan kato kenkiä enää siinä vaiheessa, kun kaikki muukin muuta. Me voitaisiin ottaa toi enchanting table ja uun kumminkin mukaan, ja tää crafting table nyt kans, koska vaikka tää meidän ei olekaan, jos me pystytään vaan se nappaa tosta. Hyvä. Hyvä, nyt tuohon toi. Nyt on hyvä. Sitten heitetään ylimääräistä tavaraa vähän pois. Ei vielä loppupeleissä oikein oo mitään ylimääräistä, mutta... Noin. 43 sekuntia. Katsotaan, että miten sitten käy. Siellä on jostain tiimistä jo yksi leftannut. Se on toi vihreiden tiimi. Se on tässä meidän vasemmalla puolella. Me voitais mennä periaatteessa sillain niin kuin aika agrolla sinne päin. Tehdään tällä. Rush green. Niin me saadaan siitä easy tapot. Ja ei siellä näytä olevan ketään semmoista, kehen mä olisin aikaisemmin törmännyt. Tää on muutenkin aika tämmönen uuden karheen näköinen lobby, että tässä on periaatteessa mahdollisuus jopa piestä nää pelaajat. 30 blokkia. Eli käytännössä voi olla, että se on ihan tässä
seinäskiin. Ei. Mut melkein. Swifti. Lyön porukka palasiksi täältä. Tää on hiili. Eli meidän ei kannata pre-hiilaa. Okei, tää lähtee meikäläs pakoon. Oliks kummallakaan teistä bovia? Se ei muuten kattonut. Ei, mutta teillä oli valmistusainekset boviin. Epäonnekas. Hoho. Hoho. Okei. No, se meni itse asiassa poikkeuksellisen hyvin. Meidän tiimistä on vielä 4 jäljellä, joten mä oon ihan tyytyväinen meidän tiimin performanceen. Mutta saa nähdä kuinka kauan. Punaiset on aika uhkaava. Nyt koska niitä on 4. Mut sekin voi olla käytännössä se syy, koska ne on luvan mainaamassa, mutta tuskin. Nyt katsotaan, meidän tiimi näyttää itse asiassa selviytyvän aika hyvin. Okei, siitä ensimmäinen. Okei. Siitä tuli ihan pikkusenmoiset pieksenne. Hoho, ja nyt lähdetään rushiin vaan. Meillä on sen verran hyvä tilanne. Hirvet kuumutukset. Missä tää viimeinen punainen? Tuolla. Pistetään sit omaa laava. Sitten siitä juostaan läpi. Missä on viimeinen pelaaja? Täällä jossain. Hohoja. Kuhus tappoi 3 assistia. Ihan hirveä määrä tappoja. Onks se jossain? Tässä jossain se. Se on tässä suoraan meidän alapala. Tää on viimeinen pelaaja. Onneksi mä en mennyt sinne sen trappiin, se olisi voinut olla vaikka kuinka paha. Ja bovkilli. Final. Ei! Älä vie mun tappoa! Ei! GG! Ei olisi pitänyt rupea pelleillä, olisi pitänyt vielä napsasta se siitä, mutta saatiin yksi assisti vielä lisää. Ohoi, ja mikä peli. Hei, kiitti kun katsoitte, toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, heittäkää tykkäystä ja tilatkaa kanavia, ette ole sitä vielä tehnyt. Mutta hei, me nähdään ehkä taas jossain tulevaisuudessa. Katsotaan, mutta hei, hyviä päivänjatkoja ja heipä hei.